Mitä siellä on? Se on 10. Mitä siinä luki? Joku etumerkki pois. 5, 4, 3, 2, 1. Ja 8. Vasen täys 350. Sieltä sitten vasen helppo jatkuu, oikee helppo 120. Ja oikee K ylös pitkä. 100. 100. Nyppy 3 oikee helppo tarkasti. Nyppy 3 oikee helppo tarkasti. 150. Vasen helppo. 100. Oikee K 2, vasen K 8. Ja vasen nopee 6. Oikee K pitkä jatkuu, vasen K 3. Oikee täys 2, vasen K 5. Vasen täys 5, oikee K 3. Oikee K kirraa, hämää 4. Vasen K 120. Vasen täys 800. Sieltä ennen taloa lähtöä oikee nopee, hämää, jatkuu vasen helppo. Siitä oikee nopee, hämää, jatkuu vasen helppo. Kolme. Oikee helppo 150. Vasen K 2, oikee K pirun pitkä. Ja vasen K 2, oikee K pirun pitkä. Siellä on auto sitten, joo. 200. Sieltä se vasen K 200. Oikee helppo 7. Oikee K. Pidä, jatkuu heti, risteys vasen nopea. Eli oikee K. Pidä, jatkuu heti, risteys vasen nopea. 5. Vasen helppo 200. Vasen helppo 2, oikee K 600, oikee K ja 600.